Tässä on Timo, tavallinen suomalainen poika, joka on matkalla kirjastoon lainaamaan kirjoja maastohiihdosta ja kuolemasta. Yhtäkkiä outo auto pysähtyy poimimaan hänet kyytiin. Timo yllättyy. Auto ei ole 90-luvulta eikä haisee alkoholille. Kuljettaja on myös outo. Hän puhuu. Hän kertoo, että hänen nimensä on Stefan. Sitten hän sanoo sekavia asioita Strömsöstä, Sandra Bergqvististä ja siitä, että Mannerheim puhui mieluummin ruotsia. Kun he eroavat, Timo saa jotain, mitä hän ei ole koskaan ennen saanut. Ystävällisen fyysinen kontaktin. Trevligt att råkas, Stefan sanoo. Seuraavana päivänä Stefan hakee Timon taas kyytiin. Ensimmäistä kertaa elämässään Timo on onnellinen, koska hän ei vielä tiedä kauheaa totuutta, että Stefanilla on sairaus päässä. Hän on suomen ruotsalainen, eli hurri, ja hänen ainoa elämäntavoitteensa on levittää tautia. Kalareissulla Stefan näyttää Timolle linkin väestörekisteri-sivustolle. Siellä hän voi vaihtaa äidinkielensä. Nyt on liian myöhäistä. Timon nimi on nyt Tommy. Hän tykkää pelätä golfia ja löytää helposti töitä muista Pohjoismaista. Voisi luulla, että suomenruotsalaisia on vain saduissa, mutta he elävät keskuudessamme. Ole aina hereillä. Älä mene meren lähelle, siellä ne asuvat kesäisin. Ja varo ihmisiä, jotka pukeutuvat pukuihin myös urheillessaan. Ne voivat olla hurreja. Äläkö luule, että suomenruotsalaiset vaikuttavat vain länsirannikon ihmisiin. Jos tunnet spontaania iloa ja kiinnostusta kieltä kohtaan, on jo liian myöhäistä. Sinulle, och för dig.